Hyvää huomenta. Tässä vaiheessa aamua meillä on vieraana Aku Ankka, sarjakuvapiirtäjä suuruus Don Rosa. Good morning and Good morning. Welcome to Huomenta Suomi. Thank you, thank you. Don Rosan useimmat teistä todennäköisesti tietävät, mutta yksi hyvä asia, mikä palauttaa mieleen, on tämä Sammon salaisuusteos, joka on myynyt yli 60 000 kappaletta tällä hetkellä Suomessa. Don Rosa tosiaan on useamman kerran käynyt Suomessa ja on ehtinyt matkoillaan perehtyä myös suomalaiseen kulttuuriin ja äkkäsi sitten napata Kalevala-tarinan ja tehdä siitä Aku Ankka-tarinan. Nyt häneltä on tullut kokoelmateos Pako kielletystä Laaksosta ja muita Don Rosan parhaita. Ja tästä pitää kysyä ensimmäinen kysymys, eli miltä tuntuu nyt nähdä tällainen kokoelmateos omissa käsissä. So, how does it feel like seeing this book? A collection of your work? I didn't actually help in the selection of the stories of the Finnish hardbacks, but they always pick a selection of my past stories that haven't been seen for a while. But I'm always pleased to see that the Finnish Aku Ankka fans are still interested in seeing another collection of my old stories. Are I'm you always proud? tickled. Yeah. Oh, I'm very proud. Nobody could be prouder of their job than I am. Eli Don Rosa on hyvin ylpeä työstä. Hän sanoi, että itse asiassa hänellä ei hirveästi ole ollut sananvaltaa sen suhteen, mitä tarinoita tähän on valittu. Kuulemma vaikuttaa siltä, että kustantaja valitsee tänne teoksia, jotka hän on likimain unohtanut, mutta hän on kuitenkin joka tapauksessa erittäin tyytyväinen siitä, että tällainen teos on saatu aikaan. Is it true that you were already drawing comics before you were able to write? Oh, yes. I drew... I didn't just sit and draw pictures. I would always tell myself stories ever since my earliest memory. And fortunately, I've saved every single one of those going all the way back to when I was 5 years old. And I think when they do this new collection of my work coming up, after they finish this particular book series, they're going to do a chronological reprinting of my stories all the way back to 1987 through 2007, and they might start out with a few of those old comics I did when I was 5 years old, just for fun. That'd be really interesting. Kysyin häneltä, että onko tosiaan siinä väitteessä perää, että hän on tehnyt sarjakuvia jo ennen kuin on oppinut kirjoittamaan, ja se kuulemma todella on totta, että hän on aina ajatellut, että hän ei niinkään piirrä, vaan tekee tarinoita, ja hän tuossa aikaisemmin Lämpiössä kertoi sellaisenkin jutun, että hän oli sitten pyytänyt siskoaan kirjoittamaan noihin kupliin sitten tämän puheen, mitä toivoi näiden hahmojen kertovan. About your drawing, is it possible if I could ask you to draw something? Oh yeah, try to draw and talk at the same time. Tosiaan tässä saamme vähän esimakua siitä, kuinka hän piirtää. Hän sanoi, että se on kyllä vähän haasteellista tosiaan puhua ja piirtää yhtä aikaa, mutta hienosti tuo näyttää sujuvana. This is what I wish I could do for fans at the book signings, but it's always much too crowded. It's all I can do to sign my name as quickly as I can to make sure everybody gets something. But hän sanoi toivovansa, että kun on kirjan nimmarinjakotilaisuuksia, hän toivoi, että hän pystyisi piirtämään näitä faneille, mutta siellä on aina niin paljon väkeä, että siihen ei ihan ajallisista syistä ole saumaa. How perfectionist are you with your work? Well, the only art training I've had, the only drawing training I've ever had is as a civil engineer. I was an engineer, owned a construction company before I stumbled into doing comic books, which I did only because I was always a comic book collector, not because I needed a profession. I already had the family company. That was an easy profession. But, for instance, what I have here, if I was actually doing this for the comic book, well, the head would only be the size of just that one eyeball, but I would first draw a center line and put a circle with an engineering template and measure the eyes, each one equidistant from the center with, this would be a 30-degree template and a 20-degree. So anyway, I'm an extreme perfectionist. That's why it used to take me so long to do this sort of thing. How long did it take? Much too long. That's all I know. It was about a half a page a day, counting the writing. I'd also write the stories, so it would take me about a half a page a day to get a story done. Kysyin häneltä äsken sitä, kuinka perfektionisti täydellisyyden tavoittelija hän työssään on, ja hän pohjusti tätä asiaa kertomalla ensin sen, että hänellähän ei ole piirtäjäkoulutusta, vaan hän on työskennellyt aikaisemmin insinöörinä ja ollut töissä perheyrityksessä, jolla ei ollut tosiaan mitään tekemistä sarjakuvien kanssa. Mutta siitä täydellisyyden tavoittelusta hän sanoi, että jos hän olisi tekemässä oikeaa lehtiin menevää tai kirjoihin menevää sarjakuvaa, niin silloin hänellä olisi tässä jo tällaisia mallinnusvälineitä. Hän mittaisi
eri välineillä ja varmistaisi sen, että tuosta päästä tulee symmetrinen ja että tietyt osiot ovat oikean kokoisia. Hän myös sanoi, että koska hän on näin täydellisyyden tavoittelija, niin työhön on kulunut hyvin pitkä aika, kun hän on sarjakuvia piirtänyt. Eli taisi sanoa, että päivässä saa tehtyä puolikkaan sivun. So, do you think your style would be very different if you had attended drawing lessons? Oh yeah, wouldn't look amateurish. It would be professional and cute, and the art directors would like it. But I think my popularity comes from the fact that it's not cute. It stands out. It doesn't look like any of the other artwork. So. Kysyin, että jos hän olisi käynyt piirustuskurssia, olisiko hänen työnsä kovinkin erilainen. Hän sanoi, että se olisi varmaan lapsellisempi ja sellainen, josta kriitikot pitäisivät, mutta hän tuntui olevan kovin tyytyväinen sen suhteen, että ei ole käynyt tätä kursseja. What's your theory? Why do the Finnish people love Donald Duck so much? I don't know about Finland in particular, but my theory about all of Europe in general is that the Donald Duck comics were the first inexpensive mass entertainment to appear after World War II, when the whole continent was in shambles. And as a result of that and the fact that Europeans have a sense of tradition that Americans don't have, Donald Duck and Scrooge have become literally national heroes across Europe. Now, why Finland specifically? Because I don't know if we mentioned it, but Donald Duck is still the world's most popular comic book. Karl Marx's Donald Duck is the world's most popular comic all over, but particularly in Finland. Now, but I'm hoping somebody in Finland would explain that to me. But it sure makes visiting Finland fun for me. I'll tell you that. Yeah. I hope so. That's good to hear. Yeah. Kysyin häneltä sitä syytä, että minkä takia Suomessa akuanket ovat niin suosittuja, ja hän sanoi, että ei Suomen osalta pysty sanomaan, sitä ilahtuisi kyllä, jos joku tämän Suomen ilmiön selittäisi, mutta veti yhtäläisyyksiä akuankan suosion suhteen Euroopassa ja toisen maailmansodan, ja selitteli sitä, että toisen maailmansodan jälkeen Eurooppa oli myllerryksessä ja rahaa ei ollut, eli akuankka oli siinä mielessä tuolloin halpaa ja tarpeeseen tulevaa viihdettä. Thank you very much for this visit. Oh, thank you. I hope you enjoy the rest of your time in Finland. You bet I will, sure. Seuraavaksi uutisiin ja sen jälkeen makujaosioon ja sitten Pirkko Saisi on vieraana.